aloitetaan lehdistötilaisuus. Ensin onnittelut Kari Kivelle ja Ilvekselle esityksestä ja 3 pisteestä. Nyt voi sanoa, että oikea aika, oikea paikka käydä ristämässä 3 pistettä, vai kuinka? No, kyllä tässä ei me ihan noin ajateltu, että kyllä näitä tätä samaa rummutusta on sinne loppuun asti, ja se on tietysti on 3 pisteen hienokin juttu, että siinä vaiheessa kun on ne pari peliä jäljellä, niin se tarkoittaa aina 6 pistettä, niin kyllä tämä sitä samaa rumpaa loppuun asti. Kova päivä oli kyllä kova päivä meiltä, että saatiin kyllä venyä ja alivoimakin toimi ihan hyvin, kun vaikka yksi heilahti, kun oltiin siihen kyllä tyytyväisiä. Ehkä päivän parhaita anteja oli tietysti Dostal siinä vaiheessa, kun tarvittiin eniten apua, niin hän oli mies paikallaan, mutta muuten ihan totta kai tyydyttää. Hyvä päivä tuloksellisesti. Kiitos. Tero, Kari otti tuossa esiin maali vai? Ja otetaanko myös sitten se, että kun ei saatu maaleja. Paikkoja oli ensimmäisen erän aikana kyllä niin kuin lähtee menemään tässä pelissä. Aika ajoin erinomaisen hyviä esityksiä, mutta sitä aika ajoin ei. Käytkö läpi omia mielipiteitä tai ajatuksia? No joo, ensimmäinen erä oli meiltä oli erinomainen, mutta sitten ruvettiin hukkaamaan pelivälinettä. Ja se on siinä vaiheessa, voi kyllä sanoa, että se on yleensä tasaraha, että ilman pelivälinettä niin on hemmetin vaikea tehdä maaliin, ja se yleensä tarkoittaa sitä, että vastustaja pääsee kontrolloimaan peliä ja pystyy tekemään maaleja, ja sitä kautta niin 2 erää oli sitten ihan erilaista kuin ensimmäinen erä, ja ei mitään, ei turha selitellä, parempi voitti. Ei vaan tänään niin kuin edelleenkin sen miten se nyt voisi sanoa, kärsivällisyyden ja niin kuin sen pelirohkeuden kanssa, niin ei vaan. Toki siellä on niin kuin varmasti on taitopuolellakin, niin se aiheuttaako se sitten haasteita, mutta joka tapauksessa pitäisi uskaltaa pelata, että sitten kun se menee räiskimiseksi niin, ja luovutetaan kiekkoa väärissä paikoissa, niin pelivirtaus kääntyy ja no, kaikki muukin kääntyy yleensä sitä kautta sitten, että appi loppuu päästä ja tulee väärän pituisia vaihtoja ja sitten loppuu jaloista tai meneekö se nyt toistepäin, mutta joka tapauksessa. Niin. Mutta iso juttu tässä on kuitenkin se, että jos me hukataan pelivälinettä noin paljon, niin ei me pärjätä jääkiekkoottelussa. Siinä tulee sellainen ahdistuksen kierre, pikkasen alkaa pomppimaan. Ilves tulee päälle aktiivisesti, alkaa poppimaan enemmän ja paine kasvaa ja peliväline kestää vielä vähemmän halussa. Niin on, no, itsepähän me sitä pomputeltiin. Että. Niinpä. Kysymyksiä, kommentteja? Tertsi Lauksetusta, pystytkö viikonvaihteen tulevasta pelistä niin sanomaan mitä, että saattisitko hukkoja riviketä jo tänään koko talossa? Varmaan joku pitää katsoa, niin kuin sanoit, että nämä vähän elää tässä, että välillä on jotakin aikatauluja, mutta ei ne aikataulut aina pidä valitettavasti. Niin me ollaan huomenna sitten fiksumpia sen mukaan, että ketkä lähtee reissuun että ketkä on pelikunnossa perjantaina ja ketkä on pelikunnossa lauantaina. Varmuudelle ei pysty sanoa mitään, että nämä vaihtuu. Tuntuu, että jatkuvasti edelleen. Sitä olisin kysynyt. Tuossa lukiopsykologialla pohdittiin tätä, että nämä on henkimaailman juttuja, kun ei uskalleta pitää ehkä sitä kiekkoa ja tehdä näitä hätäisiä ratkaisuja. Niin miten te valmennuksessa olette reagoineet tähän henkiseen valmennukseen? No, ei nyt oikeastaan voi sanoa, että mitään muuta kuin pyritty rohkaisemaan ennen kaikkea niiden mallien kautta, että me ollaan harjoiteltu hyökkäyspelaamista erittäin paljon ja sitä kautta, että niitä on niitä liikemallit, eikä niitä kovin montaa ole, niin ne on tiedossa siellä, jolloin pitäisi niin kuin toistaa sitä peliä kuin mantran kautta, että kyllä ne pitäisi siellä olla ja mutta kun ei se tule, niin se ei tule. Että joskus se on vähän
hankalampaa kuin toista. Ei se välttämättä mene sille, että uskalla pelata. Että sieltä kun tulee Ilves-paidassa tai joku muu Kärppä-paidassa tai joku, nyt joku tulee satasta vastaan, niin se voi olla, että silloin se rohkeus, mikä ehkä oli, niin se katsoo. Tai sitten muutaman epäonnistumisen. Se on niin kuin välillä, se on sellaista nuorella tanssimista. Se on hetki aikaa siellä, sitten tulee pari epäonnistumista, niin sen jälkeen niin sitten rupeaa taas kädet tärisemään. No, mutta se on jääkiekko. Se on jääkiekko ja sitä varten, niin kuin tässä on aina jääkiekossa on, jotkut kestää paineet paremmin kuin toiset. Jos se on helppo, niin kaikki sen osaisi. Kysymyksiä, kommentteja? Jos ei mitään, niin kiitoksia, hyvää illan jatkoa ja hyvää kotiin palaamme.